pääsin tuossa taannoin ensimmäistä kertaa tutkimaan ihan ehtaa soranottamoa ja sieltä lähti mukaan sen verran mielenkiintoisia näytteitä, että mulla on mielessä, että mä teen semmoisen maistiaisajon, joka odotukset on aika kaposet, mutta kun en malta, niin tehdään tämmönen juttu, että mä otan näistä kaikista eri paikoista ottamistani näytteistä muutaman lapiollisen tohon ja sitten mä vaskaan ne. Ja katsotaan, jos sieltä löytyy jotain jo tässä vaiheessa. Mä teen näistä kaikista näytteistä kyllä niin sitten laajempaa videoa tuossa tarkemmin myöhemmin. Laitan tähän nyt semmoisen insertin, jossa mä vähän näytän tarkemmin, että minkälaista paikasta nämä näytteet on. Eli kohdehan on tällainen ehkä aika tavanomainen soramonttu, joka löytyy Lahden ja Helsingin välisen moottoritien kohtuullisesta tuntumasta. Täältä saatiin 5 näytettä erilaisista paikoista. Näyte A on runsaasti pyöreäkivistä soraa montun syvimmältä pohjalta. Näyte B taas on ilmeisesti enimmäkseen maanpintaa lähinnä olleen mukulakivikerroksen seasta. Näyte C on tuon mukulakivikerroksen alla olevan savikerroksen sisällä olleesta sorataskusta. Näyte D on soraa ylemmän mukulakivikerroksen alemmasta päästä. Ja näyte E on sekalaista asiakkaalle miksattua ja seulottua työmaalle menossa ollutta soraa. No niin, eli sellainen paikka. Ja täällä meillä on nyt näytettä A, joka oli siis ihan montun pohjalta. Sitä on ehkä eniten, joten nyt raastin laittaa tätä. 3 kauhaa. Sitten meillä on näyte B, joka on vähän kuin seinämältä pudonnutta tavaraa, mutta ilmeisesti aika pitkälti siinä kerroksesta ja niin edelleen. Jännää se on tämäkin näytä mitä siinä. Tosiaan siis nämä näytelmäärät, mitä näistä vaikka ne parilapiollista jokaisesta määrä on niin pieni, että ei ole se ihmeitä kyllä odotettua. Sitten meillä on näyte D, joka nyt en muuten muistakaan, mutta äskenhän te näitte sen insertin, niin tämä on sitä D-näytettä. Tätä on vähän vähemmän, niin laitan sitä vaan pikku. Ja sitten meillä on näyte E, joka on sitten jo ihan puhtaasti täryseulan läpi seulottua työmaalle valmiina menemään ollutta maa-ainesta soraa, josta on sitten isot kivet ja muut seulottu pois. Tätä on aika paljon ja laitetaan sitäkin 3. Tämä on nyt vähän niin kuin sekalaista ainetta sieltä joka puolelta monttua. Ja siltä varalta, että epäilitte jo hetken, että olenko unohtanut aakkoset. Ja kyllä meillä on se jännittävä C-näytekin täällä vielä olemassa. Mutta tämän määrä on aika vähäinen. Tämä on siis se, mikä on sen savipatjan alla seossa erinäisessä omassa taskussaan ollutta aineesta. Tähän mä nyt en koske vielä. Tää saa nyt jäädä vielä tänne ottamaan. Tässähän meillä nyt sitten on tämä meidän malttamattoman huuhtojan appetizer, alkupalalautanen tulossa. Koitetaan olla tekemättä aivan käsittämätöntä sotkua. Laittaa tälleen, että mä saisin kaikkein likaisinta vettä tästä. Kiviä ainakin on. Nättejä, hauskoja kiviä. Mutta
Vähän jää vaan semmoista hyvin kevyttä aineesta. Voi aika turuttaa antaa menossa. Varsinkin kun kyse ei ole edes mistään rikasteesta tässä vaiheessa. Sitten mulla on aina tuo jämpäri kuitenkin siltä varalta, että tulee sellainen olo, että nyt mä kyllä päästiin jotain ihmeen aarteita karkuteille. Voi aina palata asiaan. Teoriassa ja aika vahvasti käytännölläkin koettelun. Kyllä aika tukevasti ne kaikki jännät haluaa olla tuolla niin kuin justiinsa tuolla syvimmässä kohdassa tuolla kolossa tämän kasan alla, kun tätä vähän käy pyörittelemässä tuohon malliin. Mitä lähemmäs me mennään sitä niin kuin loppua, niin sen tarkemmin mä pyrin aina katsomaan sitä, että noista maskoolirihloista on edes yksi vielä näkyvissä tuolla. Ja teoreettisia karkulaisia varten. Pitäisiköhän meidän ekan kerran nyt kokeilla vähän, että minkälaisia juttuja meillä tulee vastaan, kun me napataan tonne sivuun noita. Ei me ainakaan mitään valtavaa kulta-aaretta tästä näytteestä tai tästä sekasopasta nyt löydetty. Sen kyllä näkee niin kuin tässä vaiheessa jo. Mutta katsotaan, tutkitaan nyt ihan kunnolla. Ja granaattipölyä tässä taas kyllä on. Mutta vähän olisi epäilys, että edes mustaa hiekkaa tässä ei juuri ole. Olisin kuulkaa sitä mieltä, että hengettömiä täällä meillä kyllä on. Mutta saisinkaan mä niitä teille näkyviin. Jos nyt ensin koitetaan ottaa magneettiset jutut tuolta taas häiritsemästä. Kunhan kerätään. Vähän jää. Ei paljon, mutta vähän. On tällä pienellä rihlalla vielä oikein huolella ja pitää hiljaiseksi. Ei hemmetti sentäs. Ja kuulkaas näyttäisi olevan tässä pienessä määrässäkin. Ehkä jopa sitä itteensä tuossa. Siinä oli niinku yksi pistolapiollinen, jos nuo kaikki lasketaan yhteensä. Siinä. Hengettömäksihän tämänkin luotittelee. Me löydettiin jotain
Mutta kyllä on jännä sit nähdä, kun nuo loput pääsee läpi.